Wow. Titiu, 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 etkö enää juttele mulle? Mau. Miten sä menet? Titiu, mau. Hyvinkö juttelet? Mau. Ei saa haukkua. Mau. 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 Jaha, kävitkö minun kiinni? Mau. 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 Eikö ole mitään kivoja leluja? Sulla ei ole yhtään leluja, kuten näkyy. Tuolla on yksi iso kori, louu, peitto, hihna, pullo, pullo, pallo, pehmolelu. Ei ole mitään kivaa. Mää. Löysitkö paholaisen? Piti usua sun leualla. Ui.
Nam nam nam, söitkö? Voititko sen? Oliko hirveä taistelu? Oliko hirveä taistelu? Nyt oot tyytyväinen. Noi, pitääkö tehdä vähän voiton kieriskelyä? Titiuu. Voititko? Voititko? Hyvä koira.